Hyvä Toivo, tätä lukiessasi minut peittää jo musta multa. Sinulle, veljenpojalleni, olen halunnut jättää pienet säästöni. Käytä Toivo ne harkiten. Sinun ja perheesi turvaksi olen ne ajatellut. On, täti. Tervetuloa esittelyyn. Tässä on tällainen esite, josta selviää tämän pohjaratkaisultaan mainion pikkuasunnon, sanoisinko, strategiset mitat. Ja siinä on neliöt on rakennusvuosia ja on remontointivuodet. Kenekäs kanssa minulla on kunnia? Koivu. Niin, minkä minä jäikään? Aivan. Tullessani varmaan huomasitte, että tässä on viehättävä puistomainen ympäristö, erittäin keskeinen sijainti, palvelut on kävelymatkan päässä. Erittäin hyvät kulkuyhteydet. Pientä pintaremonttiahan tämä kaipaa, mutta siitä selvinnee maalilla. Anteeksi, mutta niin. Mitenköhän tämän talon turvallisuusasiat on hoidettu? No se on oikein mielenkiintoista, että otitte juuri tämän turvallisuusasian esille. No tämähän on erittäin turvallinen taloyhtiö. Esimerkiksi hiekkalaatikko on sijoitettu tuohon sisäpihalle, että se on riittävän kaukana aivotiestä. No muutenhan asukkaat talossa ovat hyvin kunnollista väkeä, että osakkeenomistajia suurin osa. Ja jos tarve vaatii, niin poliisiasema on tuossa aivan kivenheiton päässä. Oksa. Niin, oksa. Niin, aivan. Siinä on vankkaa puustoa tämä, ja siihen voi oksaa laittaa lapsille turvallisesti keinuun. Voi itse näperellä tuolla ajalla. Toivo Koivu, päivää. Onkohan tämä oksa? Oili. Minä olen. Vedennämme. Ajattelin kysellä teiltä näistä talon turvallisuusasioista, kun tänään me olette... Talon suojelujohtaja minä olen. Ja juuri kahvin keitossa, niin että pöytään vaan ne jutellaan. Niin, mitenkäs ne on nämä? Talosuojeluasiat. Niin. Taloyhtiön hallitushan se minut valitsi tähän hommaan ja lähetti kursseillekin. Se oli viime talvena ja ne oli sitten mielenkiintoiset on esteetön pääsy mahdollisimman lähelle rakennusta. Jos pihajärjestelyjen suhteen halutaan tehdä muutoksia, näistä muutoksista on neuvoteltava rakennusvalvonta- ja paloviranomaisten kanssa. Kun ajatellaan onnettomuus- ja tulipalotilannetta, jolloin usein on myös pimeää ja kiire, paljon ihmisiä yhtä aikaa rappukäytävässä, tilanne onkin aivan toinen. Talosuojelujohtajan on aivan ensiarvoisen tärkeää saada asukkaat ymmärtämään yleisen siisteyden niin, näitä kursseja järjestetään ympäri Suomea. Siis nämä alueelliset pelastusliitothan niitä järjestää.
Niin, ja me teimme siellä kurssilla nämä suojelussuunnitelmatkin. Joo, katsos tässä me nyt ollaan vastuuhenkilöt ja varamiehet. On tässä muitakin hyödyllisiä naapureita. Meillä on talossa lääkäri ja sairaanhoitaja ja yksi ensiaputaitoinen, siis kurssin käynyt. Joo. Me kun viime kesänä siivottiin yhdessä pihaa, niin oli talkoot, niin pidettiin siinä samalla sitten vähän tiedotusta asukkaille näistä talosuojeluasioista. Jokaisella nyt talossa annetaan sitten tämä, että on kotona olemassa. Ja siinähän on se sinun, on se nyt oikein sun puhelinnumero nyt siinä? Joo. Se on. Joo, on oikein. Joo. Selvä. Kiitoksia. Ja teillekin. Sanopas. Sano yksi, kaksi. Mutta tämä on semmoinen turvallisuusohje, joka saatiin, joka pitää laittaa kaikkeen tuonne huoneistoon. Ja tässä on sitten nämä hälytys. Niin, tutustuttiin siinä päivän mittaan toisiimme ja sovittiin siitä, että jos äkillinen hätä tulee tai jos onnettomuus sattuu, niin ei kun siitä vaan soittamaan. Oli päivä tai yö. Aivan. Niin, ja tämä junarata on meidän erityisesti otettava huomioon. Se kun on tässä sen verran lähellä ja sitä myöten kuljetetaan siis aikamoiset määrät vaaralliseksi luokiteltuja aineita. Joo. Ja meillä on tuolla kellarissa väestönsuoja. Se on näin tavallisesti asukkaiden ylimääräisenä varastotilana ja tyhjennetään sitten tarpeen vaatiessa yhdessä tuonne autotalliin. Joo. Taloon on hankittu tälle porukalle riittävä määrä erilaista alkusammutuskalustoa, ensiaputarvikkeita, työkaluja, säteilymittari ja suojanaamareita ja sen semmoista. Niin ja nehän taloyhtiön hallitus päätti ostaa paukauttaa kerralla. Joo, ne eipähän tarvitse niistä sitten enää huolta kantaa. Niin nykyäänhän uusin taloihin kaikki hankitaan jo ennen lopputarkastusta. Mitä tarvitaan tämmöiseen? Ja kato, mulla on tässä tää. Tää on musta niin mielenkiintoinen säteilymittari. Joo. Se on säteilymittari. Sillä mitataan radioaktiivista säteilyä, eikö se niin? Niin. Joo, ja kyllähän sen väestönsuoja kaikesta ylimääräisestä aika pian tyhjäksi saa, mutta annapas olla, jos vaikka tuolla radalla kemikaalijuna kolaroisi. Tai jos sattuisi säteilyä aiheuttava onnettomuus. Ei silloin ennätä väestönsuojaa tyhjentämään. Hei. Minä kerran näytin asukkaille suojautumista täällä minun kotonani. Niin se kaasuonnettomuushan on sellainen juttu, että silloin ei varsinkaan pidä mennä kellareihin piiloon. Ei, monet kaasuthan painuu juuri sinne. Parasta olisi valita omasta asunnosta tuulen alapuoleinen huone, jonka sitten tekee mahdollisimman tiiviiksi. Joo. Niin samoin on säteilyhommassakin, että kotiin suojautuminen on paras. Aivan. Joo, Jodi-tabletit. Niistähän on ohjeita myös tässä puhelinluettelossa sitten. Et niitä ei pidä ottaa ennen kuin viranomaiset antaa siitä määräyksiä. Niin, ja tähän minä olen nyt niin kuin ottanut esille tuommoisen parin päivän kotivaran. Ja nyt on näin, että jos säteilyonnettomuus sattuisi, niin nämä ruoat täytyy pakata, että ne pysyy puhtaina. Koska muuten sitä pölyä... Joo, siellä oli oikein mukavasti väkeä. Ai jaa, että tulivat oikein katsomaan. Täällähän tuntuu olevan oikein kiinnostusta. Niin, kyllähän tämän talon ihmiset välittävät omistaan ja naapureistaankin. No, liekö ollut jokin vaikutus silläkin, kun... No minä silloin kurssin jälkeen vähän innostuin ja tarjoudun näin suojelujohtajan ominaisuudessa koteihin antamaan neuvoja noissa kodin turvallisuusasioissa. Näitä tulee ei ole kaikista taloista. Tää on hyvä. Tämä tietenkin suojaa vieraana.
Missä sulla on, onko sulla pesuaineet? Saanko mä vielä? Joo. Sulla on täällä. Jaha. Pitäisi laittaa semmoiseen paikkaan. Tää on siis lukollinen kaappi. Siivouskomero, mutta laitetaan se tänne. Ja sitten olisi sun kannalta varmaan hyvin taloudellista ja turvallista laittaa aina hanakiikkuulle. Muuten se on vesivahinko ja lattia ja kaikki. Joo, ja kyllähän se tuntui saavan ihmiset miettimään myös sitä, että mitä vaaroja kodin ulkopuolelta on uhkaamassa. Joo, ja miten niitä vastaan pitäisi varautua silloin. No, kaikenko te olette ehtineet saada jo täällä kuntoon? Oi Veikkonen, eihän toki. Vain ne kaikista tärkeimmät. Mutta jos tekin tästä nyt asunnon ostatte, niin eiköhän ruveta yhdessä vielä vähän hiomaan näitä juttuja. Niin, no. Kyllähän minä tuossa tullessa panin merkille, että eivät taida nuo murtosuojausasiat ihan joka kodissa olla kohdallaan. Jaa. Mitäs tämä jätehuolto, että joko teillä on ongelmajätteiden keräily hoidettu? Tuo oli hyvä kysymys. Siis vihdoinkin. Pientä pintaremonttiahan tämä kaipaa, mutta tästä selviää ihan maalilla. Ja siis yhtiö vastike tässä on pieni, että tämä on peruskorjattu ja lainat on maksettu. No, tämä ikkuna antaa länteen päin, että sieltä tulvii iltavaloita. Tässä penkillä voi kasvattaa, jos rovaa kasvit. Riittäisikö tuosta käsirahaksi? Jaha. Juu. No juu. Oho. Ilman muuta, totta kai. Siirrytään.